HTC-Vive-laatikko on tullut tänne Kuopioon sieltä Vision Summitin vierailun jälkeen. Ja katsotaan, mitä tämä syö. En ole ikinä nähnytkään tällaista. Sieltä löytyy ensimmäisenä. Nämä on kameratelineitä. Eli nämä on itse nyt Lighthousien asennus. Telineet. Sitten sieltä tulee seuraavaksi hankala saada ulos iso aatikko. Noin. Tässä siihen. Sieltä tulee Start here. Developer. Saiti osoite ja siinä tämä taitaa olla itse laite eli näkölaite tarkemmin ottaen, niin tämmöinen ja jonkunmoinen nippu johtoja eli pituutta löytyy kaksi, siellä on USB HDMI ja sitten virta syötetään. On ne huikean näköiset. Nämä uudet HTC-Vive lasit, siinä on edessä tietysti kamera ja niin poispäin. Eihän näitä auta, kun lyödät päähän, niin mitä se näyttää. Hyvältä näyttää. Jaahas. Sille on sitten sellainen välimokkula siinä. Tämän tyyppinen. Siitä menee PC ja VR. Eli tämä on tämmöinen välipalikka. Sitten tulee esimerkiksi virta siihen. Ja täältä löytyy sitten sen lisäksi on manuaali, seitti. Se on tuossa selvä. Sitten on vaihto, pehmusteet. Laseja varten laitetaan ne tuonne. Tuonne. Sitten siellä on poveri. Poveri siinä. Muodannan kanssa sinne odottamaan. Siinä on joku välijohto. Ei aavistustakaan. USB jatko itse asiassa tämmönen vähän kulmalla varustettu. Lisää on johtoja. Nämä on ihan normaali headsetit. Maalla muodolla korvakuulokkeet. Sitten on HDMI-johto. Y-in linsseille. Ja sitten täältä tulee vielä yksi USB. No. Ja kiinnitystarjon. Jaha. Minkähän liian. No sellainen tässä laatussa. Noita olkoon. Siinä on mua. Sitten meillä on täällä oma laatikko, josta löytyy tuonne kuuluu äänikin paremmin. Sitten tulee nämä on ne lighthouset, eli nämä on niin sanotut huoneiden nurkkiin asennettavat kamerat vai mitä nämä lähettää luultavasti infrapunaa tai muuta vastaavaa ja sitä kautta saadaan sitten henkilö siinä tilassa kiinni ja se voi nyt peleissä liikkua. Sitten on vielä Lighthouseen liittyvä luultavammankin
kovereita. Siellä on poverit kummalle. Johtua, eli täältä tuloo nää näköjään ihan stereo johto 3,5 milliluvilla. Ilmeisesti täältä lähtöä. Joo, täältä lähtöä tuota sellainen sitten. Kyllä se tuloo noin. No vielä on yksi laatikko. Isoin laatikko. Mikähän tämä nyt tulee? Hampaakin. Johan nyt toki. Tää on makeet. Mikä HTC Vivein käsiohjaimet, jotka onkin uudelleen muotoiltu. Muotoiltu tuota on noin. Siinä on touchpad ja on kaksi painiketta päällä. Jaha, ne vähän kurjat lähti päälle. Ja tuota, sitten on pistoolikahot niin sanotusti, eli tuolla, ja sitten on sivupainikkeita kummallakin puolella ja niin poispäin. Hyvän näköiset. Vaativat varmaankin latausta. Nämä on HTC Vive. Niillä on sitten varmaankin laturit. Tässä viimeisimmässä tuota niin laatikossa. Kyllä joo. Eli ihan normi USB laturit. Siinäpä ne. Siinä on USB laturi niin. No niin, siinäpä se käytännössä on tämä setupkin nytten. Oikeastaan se seuraava on valmiin. Tekemähän nytten tietokonetta valmiiksi tälle, ja tämä vaatii tietokoneelta jonkun matkaa verkkoa. Mutta tässä se nyt sitten jää nähtäväksi, minkälainen tietokone siihen pitää olla. Kuhan Samsa lupasi tuossa tulla vähän jelehtymään, jos ensi viikolla katsotaan, niin. Siinä on vielä ohjeet sille noille kameralle. Nuo on nuo telineet. Siinäpä ne onkin. Eli ihan mukava setti. Oliko tämä $790 about? Vain kittiä. Täällä me päästään aloittamaan nyt ensimmäisten ympäristöjen kokeilu. Katsotaan mihin tämä asennetaan sitten tälle klassikalle. Oh.